Tervehdys ja tervetuloa taas pitkästä aikaa tänne fillaripäiväkirjaan, fillarikellariin. Tässä onkin kesäretkeä väännetty aika tiuhaan tahtiin ja pakko myöntää, että pientä semmoista turnausväsymystä tässä ilmassa, niin ei ole vähän aikaa tullut sisältöä tuotettua ja viimeisen retken sinne UK-puistoon ja Kiilopäälle, niin en ole editointia vielä edes aloittanut. Mutta tässä voimia keräillessä, niin ajattelin tämmöisen pienen videon tyngän tehdä tähän väliin, koska Dude tarvii pientä päivitystä. Kaldaavi Ultra Trail 130 MTP-lenkki tehty ja tuntui, että oli Dude pikkasen raskas lipumaan siellä polkuja pitkin, niin vaihe taas vähän kumia alle. Jumbojimiä on kova ikävä, mutta niin Pontragerin Perbegaji on liki kuulema samanarvoinen kuin legendaarinen jumbojimi. Tuossa 45 Northin Dillingerin vitosessa on aika komeen kokoinen toi nappula ja aika raskas rengas, niin lähdetään nyt testaamaan pikkasen kevyempää settiä. Vaihdetaan nämä renkaat ja sitten tuolta Nummelan Sporthammerista, kun hain nää, niin sain myös vinkin, että miten saa vähän kevyemmäksi ton, koska mä en siihen litkutukseen lähde. Mä en jaksa sitä hommaa lähteä edes opettelemaan, en ole kokenut sitä tarpeelliseksi, mutta pikkasen alkanut kiinnostamaan pyörän keveys kumminkin näiden kumien puolesta. Niin sieltä tuli aika mielenkiintoinen vinkki. Nakkikumin sisuri. Lähdetään tätä siis varovasti venyttelemään fättirenkaan sisään. Ja katsotaan, miten se vanteelle nousee päälle sitten ihan nakkikumilla. Ja nähtäväksi jää, miten se sitten kestää itse ajossa. Mutta hauska lähteä kokeilemaan. On meinaa pikkasen köykäsempi. Eli tää olikin puoli kiloa köykäsempi setti per rengas kuin toi vanha 45 Nordin Dillingeri plus siihen fätti sisuri. Niin liki siis kilo lähtee fillarista painoa pois tässä kohti. Höpötellään sitten tässä videon ohessa kaikkea muutakin, mitä sylkisuuhun tuo. Mutta aletaan hommi. Noin, renkat otettu pois fillarista ja kumit tyhjennetty. Ja huomasinkin tuossa sitten päällikumia irrottaessa, että ei ole ihan noussut kunnolla vanteelle jossain kohti tuo rengas. Niin se on pikkasen jo tuohon hangannut tuommoista uraa. Joten kannattaa pitää huolta, että se päällikumi nousee kunnolla sinne vanteen päälle, sitten kun aletaan laittaa uusia kumeja päälle. Näin se käy. Paremmissakin piireissä ilmeisesti, mutta vahingossa viisastuu ja tekemällä oppii. Aika tiukasti nämäkin kumit jää sitten tonne vanteen rimmin sisälle kiinni, niin tollei varovasti joku liina tonne maahan ja varovasti irrottaa sen sitten sieltä painamalla, niin hyvin se siitä lähtee. Meinaanko sen mukaan tarvita jonkun työkalun, että se nousee sieltä pois? Ei tarvii. Eli näistä fäteistä kyllä paksut renkaat lähtee helposti pois päältä. Ja helposti näihin saa nämä kumit takaisin. Että tää on niin. Helppoa. Näitten kumien vaihto. Niin, voisihan tässä kohti tämän sisurinkin toki nappaa veksi, koska sillähän me ei nyt tässä kohti tehdä mitään, kun vaihdetaan samalla uudet sisuritkin. No, eka pois. Ja
tässä kohtihan nämä on hyvä. Sitten kun on kumit pois, niin helppo putsata myös nämä vanteet. Ja kannattaa samalla putsata nyt sitten myös jarrulevyt. Ja katsoa muutenkin, että kaikki on jiirissä tässä. Jes. Arvataas tosta toisestakin nyt toi kumi sit irti. Joo, on ollut aikamoinen kesä, retken täyteinen. Et sieltä Lauhanvuoreltahan toi Lauhaneva Louhanvuoren kansallispuistosta alkoi tämän kesän retket silloin keväällä. Ja... Niin ja tehän mä tosissaan Resupekan, Pekka Lintusaaren kanssa retken tonne Pohjois-Karjalaan. Se oli kyllä ikimuistona ja vaihderikas retki sekin. Sitten ennen juhannusta oli ikimuistona retki tyttären kanssa sinne Hossaan. Ennen sitä käytiin Martin Selkosilla karhukojussa yksi yö kuvailemassa karhuja. Ja sen jälkeen sitten Hossan kansallispuisto pyöräille ja meloi. Tuli aika hyvin otettua ne huudit haltuun. Ja kyllä on pakko myöntää, että se oli paras retki, minkä mä oon ikinä tehnyt. Toki maisemallisesti upea, mutta ennen kaikkea se, että mä sain tehdä se mun tyttären kanssa. Jotenkin ihan uskomatonta. Et saanut pikkasen tartutettua tätä pyöräilyä ja retkelyintoa myös tuohon jälkikasvuun, niin oon mä tainnut tehdä jotain oikein. Joo, vanteet näyttää hyvältä. Täällä on vannenauhat ihan puhtaat. Sinne ei ole vesi päässyt missään vaiheessa väliin. Niin. Näillä mennään vielä ja pitkään. Ei muuta kuin alan putsaamaan nää selvaksi. Joo, mulla on ihan joku tämmönen tehopesuspray. Niin mä uskon, että tää on ihan mainio näihin vanteisiin. Taidaan tässä vaan niin suihkutella näin ja antaa tovin vaikuttaa, että lähtee kaikki mönjä pois tuolta, jos tässä riittäisi potku tässä aineessa ja sit menen tuonne ulos huuttelemaan. Sillä välillähän voisi tuon levyjarrut putsat. Tää on tehokas aine, tää MacOffin Dispray Cleaneri. Ja tätä ei paljon tarvii. Johonkin rättiin reunaan vaan vähän suhauttaa. Ja... pyyhkäsee jarrut läpi. Vanteet putsattu. Pitää vielä käydä noita levyjarruja tuolta takapuolelta läpi. Vähän joutuu ronkkimaan jollain vähän pienemmällä rätillä tonne. Huomasin siis tuossa ulkona huuhdellessa, että se on ihan möhnässä tuolta takapuoleltakin. Kun nyt kerran putsaillaan, niin putsaillaan kunnolla.
Mutta joo, näiden kannattaa sitten hyvin antaa kuivua ennen kuin tähän aletaan kumia laittamaan. Niin taidaan pitää pienen safkatauon tässä välissä. Ja onhan tuossa rungossakin vähän putsattavaa. Eli sekin on nyt helppo putsata nuo etu- ja takaharukat tuossa kunnolla, kun on renkaat pois. Niin he hoidetaan sekin sitten ennen kuin lähdetään syömään. Ja odotellaan, että vanteet kuivuu, niin aletaan sitten heittää niihin kumia päälle. Ja sitten kun vanteet on kuivunut, niin sitten mä ruiskutan sinne ton bike protectorin tuohon vanteeseen. Niin saa siihen vähän pitemmäksi aikaa kiiltoa. Ja sitten kelin suojaa, että on helpompi pistää kurat pois siitä. Niin pistetään sitten, kun on vanteet kuivunut, niin toi bike protectori tuohon vanteeseen. Huoletaan toi. Ja sitten safkatauko. No niin, nyt on hihat kääritty ja vatta täynnä taas ruokaa, niin aletaan jatkamaan hommia. Tosi siistin näköiseksi nämä kyllä lähti tuolla pelkällä pesuaineella nämä vanteet. Mutta kyllä mä ruiskautan siihen kumminkin ton MacOffin Bike Protectorin, niin suojaa sit tota vannetta. Ei jää niin helposti lika kiinni siihen. Doddi. Nyt on kyllä vanteet jiirissä. Ihan kuin olisi pakasta vedetyt. Puhtaat ja siistit. Näihin on mukava alkaa nyt lyömään sitten tuliterää gumia kiinni. Ai ai. Kovat on kyllä odotukset niin kuin tähän Pontraagerin barbecatsiin, että toivottavasti rullaa paremmin. Kyllä tuossa kun päivitykseen tänään tein tuonne someen näitä, että aletaan rengasta vaihtamaan, niin saanut tosi positiivista palautetta tämä kumi. Vähän ollut tätäkin vaikea löytää, mutta tosissaan tuolta Nummelan Sporthammerista. Sieltä löytyy. Ja rapatissakin vielä. 119,90. Ei paha. Kovi on nätti profiililtaan rengas. Kyllä se pikkasen jumbojimiltä näyttää. Ehkä snaristi isompi nappula kuin tässä kunnon jumbossa. Mutta ei lähellekään niin iso kuin siinä Dillingerissä. Vähän aikaa siinä meni, mutta tuolta se löytyi. Eli näissäkin renkaissa on pyörimissuunta, niin kannattaa tarkkaan katsoa, että kummin päin alat sinne vanteelle heittää. Ja ei sitten muuta kuin rengasta vanteelle. Hyvä muistisääntö siinä on, että alan laittaa se, missä tuo kiertosuunta nuoli on, niin tänne levyjarrun puolelle. Niin sitten se tulee oikein päin. Ja kun kaikkien sääntöjen mukaan nyt tässä tehdään, niin laitetaan toi venttiili kohta tänne lokon puolelle. Niin sitten se on niin kuin tyylikkäästi. Niin kuin pitääkin. Ja se menee siihen helposti. Ja sitten kun on toi toinen puoli laitettu, niin sitten lyödään sinne tää sisuri. Jes, kun tuon sisuri asettelee tänne rimmiin vanteelle, niin kannattaa vaan katsoa, ettei se jää mitenkään kierteelle sinne.
Ja sitten se jännä homma. Aletaan pikkuhiljaa pumppaamaan sinne ilmaa. Venyttämään ja kouluttamaan nakkikumia, että miten se venyy tuonne koko 4,5 tuuman renkaan leveyden. Alkaa olenkin jo aika täynnä. Jätetään se pikkasen aikaa siihen olevuun ja vaihdetaan tuohon toiseen renkaaseen. Niin pumpataan pikkuhiljaa sinne vaan ilmaa enemmän ja enemmän. Ja niin paljonhan meidän pitäisi siihen saada se, että me saadaan napsautettua ihan vanteelle asti toi rengas. Tai ilmaa sinne vielä tarvii puolet lisää. Mut tehdään pikkuhiljaa se. Mut mä laitan nyt tähän toisellekin vanteelle ton renkaan. Niin jatketaan sitten venyttämistä kohti. Noin, jatketaan sitten eturenkaan pumppaamista, että saataisiin toi kumi nousemaan vanteelle. Kyllä tää sen verran jännää puuhaa on. Et kun renkaassa alkaa olemaan paarin verran painetta, eikä se vieläkään nasaha tuonne vanteelle, niin vaihdetaan vielä kerran ainakin kumia. Joo, en tiedä miten tämä oikeasti pitäisi hoitaa, mutta itse ajattelin olla tässä tosi varovainen, että miten toi nakkisisuri venytetään tänne 4,5 renkaan sisälle. Hyvin se on ainakin ton kestänyt nyt tuohon ensimmäiseen tuonne paarin verran painetta. Ja nythän se helpottaa, että se rengas ei ainakaan pitäisi puhjeta, koska toi päällirengas alkaa tukemaan sitä niin kovin. Mut mennään vähän kerrallaan. Luulin jo, että olisi rengas vanteelle noussut. Näytti niin hyvältä, mutta kun lähemmin tarkastelee tätä, niin näkee hyvin, että täältä on vielä yksi reuna nousematta vanteelle. Pikkuhiljaa se sieltä tulee. Joten jatketaan kohta pumppaamista. Noin, kas hyvää huomenta. Eilen illalla tosissaan aloin video tekemään ja siinähän tuli sitten kaikenlaisia velvollisuuksia ja pitihän sitä lauantai-iltaa perheen kanssa lähteä viettämään tuonne Kantoburgeriin syömään ja sitten vielä leffaa katsomaan Suon villiä laulua. Joten projekti jäi vähän vaiheeseen, mutta oikeastaan aika piru hyvä, että se jäi. Mä kerkesin 1,5 paaria pistää renkaisiin ilmaa. Ja sitten kun leffasta illalla tultiin, niin tulin katsomaan, niin kumit olikin napsahtanut paikalleen, jota oli aika hyvä juttu. En tiedä, olisinko muuten hokannut niin tehdä. Eli 1,5 paaria renkaisiin ilmaa, pikkuhiljaa lisäili molempiin kerralla. Ja sitten jätin ne vaan olemaan muutamaksi tunneksi, niin ne napsahti sitten renkaat kumit paikalleen. Ja nythän nämä on kiven kovat, niin otetaan täältä vähän ilmaa veksi. Itse ajelee näillä renkailla aina aika silleen perstuntumalla, mutta jo suunnilleen joku paarin tuntumaa mulla varmaan on paine täällä aina. Liian löysät renkaat jos on, niin se pomputtaa hirveästi ajoa. Se alkaa silleen jännästi jumppaamaan. Se ei ole miellyttävää. Ja liian kovat on taas liian kovat. Niin. Kyllä se oma. Joten kyllä se ajamalla löytyy se, että minkälaiset paineet siellä sitten pitää renkaassa olla.
Ja toki, että mitä niin kuin matalampi se paine on, niin sitä paremmin se tarraa alustaan kiinni toi rengas. Niin sitä paremmin se pitää. Ja mitä kovemmat paineet sulla on, niin sitä paremmin se rullaa. Joten sieltä se kannattaa jostain puolesta välistä löytää. Se on varmaan siinä. Noin. Ei kai siinä sitten muuta kuin renkaat fillariin kiinni ja kova ajo. Nähtäväksähän se jää, miten se nakkikumi tuolla sitten leveen renkaan sisällä kestää, mutta siitä sitten kokemuksia myöhemmin, kun niitä tiedetään. Siinä se olisi. Uudet kumit Dudeen laitettuna. Fillari putsattu ja ketjut huollettu. Nähtäväksi jää tosissaan, että miten noi nakkikumit tuolla fättirenkaan sisällä kestää. Ihan mielenkiintoista. Mutta pelkäsin, että se olisi ollut hankalampikin asentaa toi päällikumi tuohon, että sen saa tuohon vanteelle nostettua. Että miten se sisuri kestää se. Se joutuu venymään kumminkin aikamoisiin mittoihin toi nakkikumi sisuri tuolla, mutta siihen se pirulainen nousi. Mutta jes, vähän uusista kuvioista, uusista suunnitelmista, tulevaisuuden näkymistä. Varmaan tulee tässä ainakin retki, jos ei kaksikin tehtyä ennen vuodenvaihdetta. Mutta nyt ei lähdetä mihinkään kauaksi. Katsotaan, jos pyöritään tässä karkkilahuudeilla ja ehkä sitten tuossa Tammelan puolellakin käännytään. Yksi semmoinen iso projekti mua on odottanut tuossa. Mä sain semmoisen metsäplantin käyttööni. Ja sinne mulla olisi kova hinku päästä vähän bushcraft-taitoja harjoittelee, vähän laavua tekemään niistä tarpeista, mitä siinä metsässä on. Vähän pääsisi sinne tulistelemaan ja sapuskaa tekemään. Katsotaan, jos jossain vaiheessa sen saisi niin kuin käynnistettyä vielä tänäkin syksynä. Mutta nyt kun alkaa rapa roiskumaan, niin pientä videon tynkää on tulossa siitä jossain kohti, että minkälaisia erilaisia lokareita on tuolla markkinoilla tarjolla. Ja miten ne toimii sitten tuolla, kuin suojaa. Ja ehkä vähän jotain uuttakin, mitä ei vielä ole markkinoilla edes nähty. Mutta näistä lokareista sitten myöhemmin. Eniten mua ehkä näissä niin kuin jännittää se, että kun Dudessa ei jälleenkään ole kiinnityspaikkaa juuri yhtään millekään, että miten mä saisin niin kuin tämmöiset täyspitkät lokarit tuohon asennettua. Koska muutenhan se suoja on aika minimaalista, mitä nämä lärväkkeet tarjoaa mun käsityksen mukaan. Niin. Nämä voisi olla loskakeleillä aika kova juttu. Joten nähtäväksän se jää sitten, että onko näistä lokareista mihinkään. Vai pitääkö turvautua sitten ihan kurapukuun? Katsotaan jossain kohti, miten siihen alkaisi lokaria ilmestymään ja miltä se näyttää ja miten ne toimii. Yes. Ja noiden lisäksi mulle tipahti tämmönen laatikko tuolta erikoistukulta. Ultra kevyt kotalaavu. Minipeak XL. Sisätelttoineen ja puolineen päivineen. Tää kotalaavu on myös läpivienillinen versio, joten mä saan tähän sen mun Titanicamina
märkättyy kiinni. Tästä myös syksyn mittaan lisää. Mutta ehkä silleen vertailun vuoksi tähän kohti. On niillä vaan koko ero jonnin verran. Elikkä Novalla mä kävin viime syksynä siellä Liesjärvellä. Ja tää mahtui fillarin kyytiin jotenkuten. Mut tämähän menee jo sit ihan heittämällä. Eikä siinä vielä kaikki. Mä tein tossa muutama vuosi takaperin videon siitä, että minkälaisella laitteistolla ja miten mä näitä videoitani teen. Mutta nyt on sekin video aika päivittää, sillä on tullut muutamana vuotena vähän uutta kalustoa hankittua. Niin tämän GoPron kylkeen, kun itse luuri, on 360 kameraa. On uutta näppärää ja pientä dronea. Niin, käydään noita laitteistoja ja niiden speksejä sitten vähän tarkemmin läpi sillä videolla. Millä ohjelmistolla mä teen ne ja mitä apuvälineitä mä siinä editoidessa käytän. Jes, siinä pikaisesti tulevatkin suunnitelmat. Joten pysyhän kuule tarakalla ja jää ihmettelemään, mitä fillaripäivänkirjakanava tuo tullessaan, minkälaisilla retkillä käydään ja minkälaisia varusteita käydään läpi. Hei, loistavaa syksyä sinne ja kireitä ketjuja ja loistavia retkiä. Se on näkemisiin ja kuulemiin. Mä alan siivoon sotkuni täältä pois. Niin mahtuu taas alkaa tekemään seuraavaa projektia. PS. Muistakaa valot. Takavalo takaa sun turvallisuuden tuolla tien reunoilla kuljettaessa. Eikä haittaa, vaikka sulla on rotsissa heijastinta ja lahkeissa vähän enemmän. Ja muistakaa hyvät etuvalot. Muistakaa turvallisuus liikenteessä. Älkää häikäskö vastaantulijoita ja pitäkää kirkkaat valot vaan mettässä. Sitten muuta, kun renkaat fillariin kiinni ja kova ajo. Hehehe.